Moi! Tänään mä pidän taas tällaisen rupattelutuokion yhdestä asiasta, jota mä oon miettinyt viime aikoina. Kun mä sanon ihmisille, että mä tykkään opiskella kieliä, niiden reaktio on yleensä tällainen. Tai miksi ihmeessä? Tai sä oot varmaan tosi lahjakas kielten kanssa. Ihmiset on yleensä ihmeissään siitä, että joku haluaisi käyttää omaa aikaa kielten oppimiseen. Tyyliin, eikö sitä ole tehty jo tarpeeksi koulussa? Mut mulle kielten opiskelu on rakas harrastus, johon mä käytän joskus enemmän ja joskus vähemmän aikaa. Perimmäinen syy siihen, miksi mä haluan oppia uusia kieliä, on se, että mä haluan pystyä kommunikoimaan ihmisten kanssa niiden omalla äidinkielellä. Musta on tosi hauskaa aloittaa keskustelu vaikka italiaksi, eikä aina käyttää englantia. Koska mä en yleensä opiskele kieltä sen takia, että mun pitäisi pystyä tekemään töitä sillä kielellä, mun opinnot on paljon vapaammat ja mä pystyn keskittymään niihin aiheisiin, jotka mua kiinnostaa eniten. Mun ei tarvi osata kirjoittaa täydellistä virkamiesranskaa, koska mä käytän sitä pääasiassa mun kavereitten kanssa. Ja tähän liittyy tietenkin se, millä tavalla mä opiskelen kieliä. Eli mun opiskelu on videoiden ja podcastien kuuntelemista ja oikeiden tekstien lukemista. Mä käytän tätä samaa luonnollista metodia, mitä mä tarjoan tällä kanavalla, ja se on musta tosi hauskaa ja sopii mulle erittäin hyvin. Sitten yksi syy on se, että mä oon jäänyt tavallaan koukkuun siihen tunteeseen, kun mä yhtäkkiä ymmärränkin suurimman osan jostain videosta tai podcastista. Sitä on tosi vaikea selittää, mutta se vaan saa musta aikaan paljon endorfiineja ja mä saan yhä enemmän motivaatiota opiskella sitä kieltä. Lopuksi mun täytyy myöntää, että mä oon myös vähän sellainen kielifriikki, eli musta on kiva analysoida kieltä ja verrata kahta kieltä keskenään ja löytää eroavaisuuksia ja yhteneväisyyksiä. Ja jos puhutaan vielä siitä, miksi mä oon opiskellut just ne kielet, mitä mä puhun, niin englantia ja ruotsia mun täytyy opiskella koulussa. Ja sit mä jotenkin aina halusin oppia ranskaa, koska se on mun mielestä maailman kaunein kieli. Sitten taas kun mä mietin, että minne mä menen vaihtoon, niin mä tajusin, että mä paljon mieluummin opin italiaa kuin espanjaa. Ja nyt mä opiskelen espanjaa siksi, että se on tosi helppo oppia muiden romaanisten kielten jälkeen. Ja myös siksi, että mulla on aina ollut haaveena lähteä Etelä-Amerikkaan vähäksi aikaa, joten mä saatan oikeasti tarvita sitä jossain vaiheessa. Mä haluaisin nyt kuulla, miksi te opiskelette suomea tai mitä tahansa muuta kieltä, ja samaistutteko te näihin mun tuntemuksiin kielten oppimiseen liittyen. Kirjoittakaa kommentteihin teidän ajatuksia, me nähdään ensi kerralla. Moikka!